Kinnula on kunta, jossa on kaikkea. Puhdas luonto, vahva yhteisö ja hyvät palvelut. Katsotaanpas tarkemmin, mitä kaikkea Kinnulasta löytyy. Kun Kinnulaa lähestytään Viitasaaren suunnalta, ensimmäisenä tulee vastaan Saarenkylä. Saarenkylä sijaitsee Kalaisen kivijärven rannalla ja täältä löytyy muun muassa loma-asuntoalue, 2 uimarantaa ja venesatama. Etätyöskentelykin onnistuu Saarenkylälle vedetyn valokuituverkon avulla. Seuraavaksi tuleekin vastaan Muhola. Muholassa toimii aktiivinen kyläyhteisö, joka pyörittää niin kesäisin esiintyvää muttiteatteria kuin Muholan omaa jalkapallokerhoakin. Täällä on hieno jalkapallokenttä ja lasten leikkipaikkakin löytyy vierestä. Maisemaa kaunistavat hyvin hoidetut peltoaukeat. Lähdetään kohti kylän keskustaa. Kirkonkylälle tultaessa saavumme Kinnulan ulkoilualueelle. Talvisin alueelta löytyy useita hiihtoreittejä. Ulkoilualueella on monipuolinen ja laadukas frisbeegolf-rata, jota ollaan uudistamassa. Alueelle on rakennettu uudet kuntoportaat, jotka tarjoavat mahdollisuuden matalan kynnyksen liikuntaan. Kinnulan teollisuusalue on täynnä yrityksiä, jotka tarjoavat erilaisia palveluita ja tuotteita. Nämä yritykset työllistävätkin huomattavan määrän kinnusia ja ulkopaikkakuntalaisia. Kinnulan kylän raitille mahtuu monenlaista maisemaa. Kylän kupeissa sijaitseva Jäppäjärvi tarjoaa mahtavan ympäristön uimiselle ja veneilylle. Salmenniemen uimarannalta löytyykin uimareita ympäri vuoden. Kylän raitille palvelevat 2 päivittäistavarakauppaa, hieno tori, jossa näkee usein myyntikojuja sekä monenlaisia muita palveluita, kuten grilli. Silkkiperän tieltä löytyvät uusi päiväkoti sekä leikkipuisto perheitä varten. Edessä oleva uimahalli on erikoisuus pienessä kunnassa. Jatketaan matkaa koululle. Kinnulan koulukeskuksessa on tarjolla opetusta eskarista lukioon. Kuntosalin ja liikuntahallin lisäksi alueelta löytyy myös luistelukaukalo sekä kirjasto. Kinnulan Lestijärven kansalaisopiston toiminnasta sen verran, että meillä on hirveän hyvää osallistuttava kansalaisopisto. Siellä on tarjontana perinteisiä kädentaidollisia kursseja, on liikuntaa, musiikkia. Kansalaisopisto toimii todella monipuolisesti ja kirjastohan tekee paljon yhteistyötä kansalaisopiston kanssa, eli meillä on yhteisiä juttuja. Ja kirjaston käyttöhän on Kinnulassa aina ollut perinteisesti semmoista vilkasta. Lähes puolet kunnan asukkaista käyttää kirjaston palveluja säännöllisesti. Kinnulan kirjastohan kuuluu keskikirjastoihin ja meillä on 32 muuta kirjastoa tässä. Meillä on yhteinen kirjastokortti ja toista vuotta toimii nyt tämä oma toimikirjasto, joka on saavuttanut todella suuren suosion. Eli meillä on palveluajat erikseen, jolloin henkilökunta on paikalla. Sitten meillä on joka päivä maanantaista sunnuntaihin. Kello 7-21 voi kirjautua tänne sisään ihan omatoimisesti ja lainata, palauttaa kirjoja, käyttää näitä tietokoneita ja niin edelleen. Kirjasto tarjoaa tiloja käyttöön erilaisiin kokoontumisiin. Meillä on täällä taidenäyttelyjä, vierailuja. Kunnan näkyvimpiä palveluja onkin justiin tämmöinen vapaan sivistystyön palvelu, eli kirjasto ja kansalaisopisto. Viimeisenä saavutaan urheilukentälle. Alueen tennis, rantalentopallo, jalkapallo ja pesäpallokentät sekä yleisurheilualue ja skeittirampit mahdollistavat urheilun kaikille. Minun mielestä Kinnula on ihan mahtava paikka olla nuori. Täällä on paljon erilaisia vapaa-ajan mahdollisuuksia ja palvelut on hyvät. Täällä on hyvät työllistymismahdollisuudet nuorille, jos olet vaikka kesätöitä vailla ja yhteisöllisyys on vertaansa. Noin puolen tunnin ajomatkan päässä Kirkonkylältä sijaitsee Koirasalmen luontotupa. Salmajärven kansallispuistossa on tarjolla nähtävää ja tekemistä sekä pitkän matkan patikkareissulle että pikaiselle makkaranpaistoretkille. Kinnulasta löytyy siis vaikka ja mitä. Puhdas luonto, vapaa-ajan mahdollisuudet ja
palvelut tarjoavat viihtyisen ympäristön harrastamiseen, elämiseen ja työskentelyyn. Tule sinäkin käymään Kinnulassa.